Tänään on tiistai 27. päivä. Ollaan päiväkävelyllä. Nimittäin tänään siihen on todella hienot puitteet. Lämmintä on vain 26 astetta pilvistä ja tuolla takana näkyy ukkospilviä. Ollaan matkalla tuonne keskustaan. Siellä on kävelykatujakin kuulemma, mutta ensinnä mennään käymään suurimmassa turisti-infossa. Niistä saa mahdollisesti aina jotain kivoja vinkkejä. Ja hei Tania. Hei hei. Meillähän on tarkoitus sitten mennä myös tänään kasvisravintolaan lounaalle. Vai? Joo. Onko niin? Joo. Mut katellaan. Tässä on semmonen rajakohta just nyt, mä pyöräytän vähän ympäri. Että näette tuolta takaa, että tässä kohtaa alkaa olla niinku rakennuskantaa korjattu. Se korjaamisen raja menee tässä. On tuolla satunnaisesti muuallakin. Helposti saa, kun kävelee täällä hieman reunemmassa, sen käsityksen, että onpa aivan valtavan huonon näköistä rakennuskantaa, jota, että ei täällä yhtään korjattaisi, mutta kyllä täällä korjataan. Mä teen sitten kotona vielä yhden klipin, missä mä vedän vähän yhteen, kun munhan oli tarkoitus vaan tutkia ja verrata tämän kansan PKT:tä, onnellisuutta ja sellaisia asioita. Vaikkapa nyt juuri Suomeen, ja kyllä mä voin sanoa, että ei tää todellakaan niin huonolta näytä ja ei nämä ihmiset niin epätoivoisia ole ja ihminen lajina keksii kaiken näköisiä jänniä juttuja. Kuten nyt täällä esimerkiksi tämä Romanian kansalaisuus, joka jo ylipuolella kansalaisista on. Sillähän ne sitten pääsee esimerkiksi liikkuvaan Euroopassa. Ollaan tässä ilmeisesti nyt pääkadulla lähestulkoon. Kuitenkin ihan tässä keskustassa ja täällä on hienoja kultasepän liikkeitä. Konditorioita. Äsken tuossa meni joku mahdollisesti presidentti jonkun maan, ellei tämän ohi, oli kaikki kadut suljettu ja nämä sivukadut. Ja meni poliisiautoja, jossa oli Moldovan liput ja ambulanssit ja ties vaikka mitä. En viittinyt kuvata. Tuolla on aika kiva katukahvila. Meillä olisi tarkoitus juoda päivän toiset kahvit. Tässä näette, että ihmisiä on menossa ja tuossa aikaisemmassa klipissä kerroin tuosta lavasta, joka on tuolla, niin nyt siellä joku vähän virittelee. Tultiin tällaiseen Andis katikahvilaan, jolla ihan sisinä on keskustassa. Aivan tässä niinku liikekaduilla. Täällä on kaikki mahdolliset kaupat. Kultakaupat sun muut, mitä voi olla. Tää Andis on jännä juttu, mä en oo ennen kuullut. Onks tää sitten... Tää voi olla, että tää on... paikallinen ketju. Tämmönen pikaruokala. Tässä on tämmönen terassipuoli ja muuta. Täällä on aika hienoja bulevardeja. Tää on ihan tässä pääkadun poikkikatu. Me ollaan tämmöisellä
pääkadun sivukadulla kuin Mihail Eminescu. Tää on tässä on vähän pariisilaista fiilinkiä ja no, täällä ei vähempiosaisia juurikaan näy. Ja on Porschea ja muuta tässä pihalla. Tässä on yksi tämmönen bioorganik paikka. Tultiin vaan tutustumaan. Tässä on jotain ruokaakin. Täytyy käydä katsomassa. Julia Aller. Hienoa paikkaa. Löydettiin tällainen kiva biopaikka. Täällä myydään kosmetiikasta lähtien. Vegaanituotteita. Paljon ihmiset hakee täältä kotiin. Täällä on muutama pöytä. Meidän piti Tanian kanssa vaan tulla katsomaan menua, mutta tehtiinkin sellainen päätös, että syödään vaan syömisen ilosta. Keito. Käpötellään tässä Tanian kanssa tämmöstä katua, kun 31. päivä elokuuta 89. Elikkä se saattaisi olla se päivä, kun nää sano venäläisille miehittäjille, että nyt juman kautta riittää. Se on juttu niin. Tää on ensimmäinen poikkikatu ton pääkadun eteläpuolella. Tää eteläpuoli muutenkin näyttäisi olevan aika lailla vauraampaa. Ja tää on kiva, kun täällä on näitä isoja puita, bulevardeja, nää suojaa auringolta mukavasti. Onks tutun näköistä? Tuolla missä näkyy noin myyntikojut tuolla kauempana, niin sitä reunaahan meidän hämärän tullen käveltiin. Ja tässä on tää pääkatu edessä ja siinä on tää riamukaarikin. Tania epäili, että se talo tossa, eli tuo, siellä on nyt poliisivartio tuolla puistossa, että se olisi kaupungin talo. Kuvernööri. Täällä näkyy riamukaari. Tää puiston kulma tässä, niin tää on tän kaupungin keskusta piste. Täällä on tosiaan jo joku vierailu. Itsenäisyyspäivä tulossa. Joo. No nyt tässä lukee Independent Republic Moldova. Onko se 31. päivä, niin noi harjoittelee. Siellä on bändi, sinnehän me mennään nyt kattelemaan. Vähän sen. Nehän soittelikin jonkun aikaa. Tässä on itsenäisyyspäivän juhlat. Tulossa. Hyvä Tania! Selvis! No nythän mä hokasin, että tää pääkatu on tästä pantu poikki ja sen takia näitä poliiseja on täällä paljon. Itsenäisyyspäivän juhlat. Sen takia täällä tää liikenne ei oikein suju. Ihmisiä on paljon liikenteessä. Tania meni tonne de facto liikkeeseen, joka on nyt linja-auton takana ja tuli esiin. Siellä on reduseeri 70%, eli alennusmyynti. Tässä on pentumyyntiä. Ei ole näillä helppoa tässä auringossa pennuilla. Kissanpentuja ja koiranpentuja. Oho.
paikallisista nämä on söpöjä. Tänään onkin Moldovan itsenäisyyspäivä. Meikäläinen erehty. No nyt ei sen väliä, sillä täällä on ihan älyttömästi ihmisiä ja ihmisillä on juhlafiilikset ja näin päin pois. Hyvää itsenäisyyspäivää Moldova. Joo, toivotetaan sitä. Tää on ilmeisesti vapaa päivä täällä. En ole ihan varma, mutta siltä vaikuttaa. Nyt mennään katsomaan tuonne, että onko tuolla minkälaista musiikkitapahtumaa. Mut porukkaa täällä puistossa on aivan sikanaa. Ja kaikenlaista kaupustelijaa. Tosi tänne ei ihan kirppariporukkaa päästetä, huomaat sen. Juu. Ja poliiseja on siis joka, kato tuolla puistossakin joka puolella. Täällä on tosiaan siis Moldovan itsenäisyyspäivän juhlat tänään tiistaina. Tässä keskuspuistossa, joka on muuten älyttömän hieno, niin tänne on nyt tullut näitä myyjiä. Ei ihan kirpputoritasoa, mutta paljon myyjiä. Tässä esimerkiksi myydään hunajaa, käsityöläisiä. Täällä on vähän samat fiilikset kuin Kotkan meripäivillä. Se vaan, että nämä on täällä hienosti puitten varjossa, puistossa eikä missään kentällä, satamassa. Sen verran mä ymmärsin tuossa yhden ihmisen kanssa keskustelu, että tänne on aika vaikea saada myyntipaikkaa ja tuotteiden pitää liittyä Moldovaan jollain lailla. Esimerkiksi mitä ihan rihkamaa ei saa myydä, vaikka on sitäkin täällä, lasihelmiä. Mä luulin ensin, että 31. päivä elokuuta olisi itsenäisyyspäivä, nimittäin silloin vuonna 1989 tapahtui jotain. Se oli vielä Neuvostoliiton miehitysaikaa, mutta silloin otettiin ensimmäinen askel itsenäisyyteen kielilakien kautta. Tämä yksi pääkadun poikkikatu on saanut nimensäkin sen mukaan. Ostin korun. Ostit mummolle korvikset vai? Jaa, kiva. Ja nyt me mennään katsomaan sitten tonne lavalle. Tässä on muuten ehkä tärkein kirkko. Se on aika vaatimaton kirkko, mutta sanotaan, että se olisi Moldovan tärkein kirkko. Poliiseja on paljon. Siviilipukuisia poliiseja ja uniformupukuisia poliiseja. Tässä suomalainen Sulo roskakori osallistuu itsenäisyyspäivän juhlintaan ja vähääkään vähättelemättä. Näissä on monessa vielä ollut Sulon tarraki. Tässä ei oo. Hieno juttu, hyvä Suomi! En todellakaan aio ostaa hotdogia, mutta käynpäs tuosta katsomassa, että paljonko täällä hotdogki maksaa. Täällä muuten poliisit tykkää soitella pilliä ihan valtavasti ja soittaa noissa autoissa sireeniä. Niissä on hyvin
hienoja rytmejä. Hei, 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 ja, hei, ja, hei, hei, ja, hei, hei, hei. No niin. Hodarit maksaa 60 senttiä kalliimmat ja 40 ränkylää halvemmat, eli 2 € ja 2,5 €. No niin, me ollaan tässä paraatipaikoilla. Aivan tässä esiintymislavan edessä alkoi nämä itsenäisyyspäivän juhlat. Tässä on vielä paraatikin, mutta... Puolit sisinauta on tänne kokoontunut. Hyvää itsenäisyyspäivää. Täällä bileet paranee. Kohta mä menen tonne vähän kattoon lähemmäksi lavaa. Ihmisiä on paljon. Ollaan täällä juhla-alueella. Kohta voi tuolta juhlakansan ukkonen yllättää. Paljon on väkeä. Astăzi suntem alături de președinții Estoniei, Letoniei, Lituaniei,
cele trei țări baltice, care ca și noi au luptat pentru independență, pentru libertate și pentru viitor european. Rog să aplaudăm prietenii noștri! Kohta tulee vettä ja kovaa. Täytyy katsoa, mihin päästään suojaan. Mä on pakko lähteä, kohta tulee vettä kovaa. Johonkin suojaa. Jaha ihmiset, lähetys täältä Sisinausta päättyy tähän. Kuvaajan on Tanian kanssa lähdettävä. Meidän on lähdettävä suojaan. Tuolta on tulossa niin kauhea myrsky. Hei, olisi ollut oikeasti ihan jännä kuunnella nuo presidenttien puheet, mutta ehkä ei haluta nyt kastua. Ja sitten siellä oli vähän jännä tunnelma, kun siellä oli ehkä vähän jännittynyt tunnelma. Joo, niin oli. Ehkä tämä nyt tuntuu turvallisemmalta näin. Joo. No joo, kiitos, että kattelitte ja olitte mukana. Huomenna vaan itsenäisyyspäivän juhlissa. Huomenna iltapäivällä lähdetään kotimaahan takaisin. Moro! Moro!